Mitä ihmettä tarkoittaa avainten valta? Ennen muinoin linnojen avaimet olivat suuria, jopa olkapäällä kannettavia. Niiden kantajalla oli valta sulkea tai avata ovi, joka tarjosi linnan muurien turvan. Mitkä ovat kristillisen kirkon avaimet? Jumalan sanalla on kaksi ulottuvuutta, laki ja evankeliumi. Jumalan laki kertoo, onko meillä oikeutta astua Jumalan valtakuntaan kuin turvalliseen linnoitukseen sodan aikana. Jos olemme Jumalan vihollisia eli syntisiä, ovi suljetaan Jumalan lain perusteella. Evankeliumi on sanoma Kristuksen anteeksi antamuksesta. Armon ja anteeksi antamuksen ansiosta ovi voidaan avata minullekin, joka en omien ansioideni perusteella saa lupaa astua turvaan sodan jaloista. Kristillisen kirkon tunnistaa siitä, että se julistaa tätä Jumalan armon ja totuuden sanomaa.